Mouhijärven yhteiskouluhan on rakennettu vuosikymmenten aikana monessa eri vaiheessa ja sen vanhimmat osat ovat jo tällä hetkellä tulleet semmoiseen ikään ja se tekninen kunto jo edellyttää peruskorjausta. Ihan ajankohtaisiksi tämän aiheen teki se, että läheinen Vuotsolan koulu on poistettu koulukäytöstä sisäilmaongelmien takia. Siellä ei ole nytten 1,5 vuoteen käyty koulua lainkaan, oppilaat sijoitettu väistötiloihin, muihin kouluihin osittain. Ja sen takia tämä tilanne on vähän niin kuin tullut kestämättömäksi ja pakko rakentaa laajennus. Kuinka paljon se maksaa? Hanke on noin 3 miljoonaa kokonaisuudessaan, jakaantuu 2 vuodelle. Niin, alakoululaiset ovat nyt evakossa. Milloin he pääsevät uusiin tiloihin, loistaviin, hyviin tiloihin? Syyslukukauden 2015 alusta pitäisi olla kaiken kunnossa ja koulutyön alkaa uusituissa ja laajennetuissa tiloissa.